Kemmu, peli päättyy jatkoaika voittoon sun maalilla. Käy vähän peliä läpi, että minkälainen peli tänään pelaajan silmin oli? No, huono eka erä. Oltiin aivan jaloissa ja toiseen erään pikkasen petrattiin, mutta ei vieläkään sellaista, mitä pitäisi olla. Ja kolmannessa pystyttiin vähän niin kuin melkein omalle tasolle pääsee. Ja, mutta sitten siinä päästiin johtoon, mutta sitten vähän ylihyökättiin ja kaveri pääsi kaventaa. Ja, mutta onneksi pystyttiin voitto kairaan huonollakin pelillä. Kaveri näytti tulevan aika raikkaasti päälle. Pelasko ne eri lailla täällä kuin siellä kotipelissään viimeksi? No joo, kyllä ne vähän oli muuttanut ja niillä oli toi meidän trappi oikein purru tänään, että sieltä tultiin vähän oikealta ja vasemmalta ohi, että siinä oli ehkä yksi isoimmista, missä me jäätiin vähän niin kuin kaverille jälkeen. Että, mutta kaveri pelasi kyllä hyvin, että se oli paranti paljon viime kerrasta, että hatunnosto niille. Nyt kun 4 peliä CHL on pelattu, niin kuitenkin varmaan aika tyytyväinen voi olla pisteiden muodossa tähän saldoon, mikä nyt on. No joo, kyllä tähän voi olla. Ei tainnut vielä ihan riittää, että jäi noin 2 viimeiseen, mitkä myöhemmin pelataan, niin jäi niihinkin panosta kyllä rutkasti. Että tämä on meille iso tavoite ja koetaan kairata se jatkopaikka. Jos vähän siirretään katseita tuonne ensi perjantain liigan kotiavaukseen, niin millä tavoilla Tappara on nyt valmis siihen ensi perjantain koitokseen, kun Ilves tulee vastaan? No kyllä mä uskon, että me ollaan valmiita. Että tässä on oikeastaan 4 CHL-peliä pelattu tätä lukuun ottamatta niin hyvin, mutta en mä näe mitään syytä, miksi me ei oltaisi valmiita ensi perjantaina. Kiitti Kemmo ja tsemppiä liigan alkuun. Kiitos.